mulle jäi vähän sellainen trauma julkisilla paikoilla kutomisesta ja tämän harrastuksen kanssa esiin tulemisesta kouluajoilta. Meillä koulussa oli erityisesti jäi mieleen yksi miespuolinen opettaja, joka meni ihan punaiseksi, kun se näki mulla kutimen ja se komensi, että pane pois se. Ja mä ihmettelin sitä, kun tyttöjä ei kielletty, mutta mun ei saanut kutimen. Ehkä mä olin jotenkin uhka sitten tälle tosimiehelle tämän harrastukseni kanssa. Ja on mulla monta kertaa myöhemmin osittain tietysti varmaan sen ollut huumoria, kun on tässä irvistelty tästä mun harrastuksesta. Mutta että varmaan siihen sisältyy vähän semmoista niin kuin myötähäpeää, kun iso mies munaa itsensä tämmöisellä harrastuksella. Kerran istuin junassa, olin matkalla Helsingistä Ouluun ja ajattelin hyödyntää sitten sen matkani ja otin Pasilassa kutimet esiin ja aloitin sukanteon ja se siellä sitten vähän ennen Oulua rupesi olemaan valmis ja tuli sellainen nuori mustalaispoika pölähti mun viereen ja otti sen sukan, nappasi mun kädestä ja lähti esittelemään sitä vaunun muille matkustajille. Sitten, ootteko nähnyt, mitä tuo mies tekee? Että mä luulin ensin, että se pelleilee, mutta kyllä se on sukan tehnyt. Esitteli sen kaikille ja palautti ja sitten se meni penkkiin ja istumaan ja vähän päästä sen naama nousi sieltä penkin takaa ja se katsoi mua ihailevasti silmiä ja sanoi, että kyllä on miehellä itsetuntoa. Hän näki sen niin.